Unstab. No se ehkä laittaa niinku unstable-palan päälle, niin sitten räjähtää. Okei. Se te, se on pute, se meni vitu nopea vituiksi. Jos tekee sillä unstable palaa heti, niin sit vittu, se ei räjähtää. Mä oon haisteikana itteni vähän liikaa täällä. Joo, täytyy sanoa, että ei ole kovin helpot palat ollu, joo. Okei, mä taidan kuolla. Mä voin tehdä vähän rivejä, niin me ehkä saadaan... Voin tehdä lisää rivejä. Joo, siinä. No, kun mä selviit nyt, niin mä teen aika paljon rivejä. Mut mulla ei oo enää mitään täällä. Tää on ihan vitu korkea. Soittaa tässä sinne ruudun. Oon mä kusin pillu. Mä saan korjattu mun pillu. Voi vittu ruusu! I'm sorry. Mä voin korjaa sen. No korjaa se. No. Aa, pillu kustu. Voi vittu. Syyllistä etsitään. Se oli jäpä. Hei! Lavastettiin. Syynistin oli jo tiedossa vittu, ennen kuin saatana. Kusi pillu muttu suoraan mun alle ja sit vittu. Kusi vittu suoraan. Kusi muttu. Sanoinko se just kusi muttu? Ja mitä kusi muttu? Sä sanoit just kusi muttu. Sitä kusi pillu mun alle. Mä kuulin kusi muttu. Mä en tiedä mikä on kusi muttu. En mäkään. Joo. Nyt on kyllä vähän kusi muttu. Mä sain tehtäviksen tossa äsken. Oho, aika vaikee tehtä. Se on. Onks tää? Joo. Tää on vasta eka. Tuolla menee jotain juttuja tuolta, niin voi tietysti nähdä. Miten sulla on aikaa katsoa noita? Oho, mä pelasin väärin. Mä kaksi silmää. Ok. Mä kusin pilluuni. Mä oon nyt vaan vittu räjättelee tää paska. Mä en tiedä mihin on aika. Unstable. On tommonen Jeesuksen mittainen kolo tuo. Eli ei kovin iso. Haisteekö sitten niin? Kuusi pillu vittu alle. Vittua! Mikä toi kombo ees on? Se on tekonut huomaa. Se on kun yrittää ite laittaa ja sit joku toinen laittaa just siihen alle. Ja sit menee siihen päälle. Aivan. Älä sano tuohon mitään. Siinä mitään. Paska vaan ilmestyy sinne alle ja sit... Se on ruusu. Mitä? Mä oon laittamassa. Oli vähän vaikeuksia. Oho. 719 dekahexatris. Se ei kuollu. Vittu me joudutaan taas vittu tekee tommonen 2 mm pillussa tappaa. Tää täytyy sanoa sun autot loppuun.
se pisu, kusi vitu pillu alas. Kuse pisu. Kussukka. Sellainen käsky. Kuse pisu. Oi, mä rakensin teille vitu haisteikkuilut tänne. That is too bad. Hardfield. Mut tuli yksi pala Hardfieldiin. Hardfield. Ai sakeli pörsä. No olisiko pitkää vähän vaihteeksi? Hardfield vittu blokkailee siellä. Aa, teki Tetriksi, mut siellä oli Hardfield. Niin sä ajattelit tommosen vituun. Oli just sama. Jää tommonen vitu hardcore tonne. Jep. No, ei vähän Tetriksi. Vai... No mitä vittu sen harra... Vittu. Se vittu mulle kaks harra. Riviä tällä kertaa. Harra, harra. Mulla on se hard vielä oikeesti kaks riviä multa. Ah, mä kusin ehkä. Oi vittu, mä kusin oikeesti. Ai haittaa enää. Onneksi tulee lakko. Mulla on täällä kaks vitu syvää koloa. Oh, niinpä se onkin. Mä tuun täyttää kohta niitä taikakoloilla. Kolot on täytetty. Oho, pitää. Hei, täällä ei oo mitään paikkaa. On no. Missä mä oon? Mä oon pallos. Sen sisällä. Ei vittu perkele! Voi perse ruusu. Ei mun pillu vittu jäi tohon pystyyn. Pillu jäi tuohon pystyyn. Laittakaa! Vittu. Kun mä yritän saada sitä tonne kolmoon, yes, mutta se ei vaan mee. Me saatiin 16. Ei loppu aika. 83 vaan. Miten siellä on nolla riviä? Alkoiko tää just? Joku hakkeri taas. On se hardness ihan vitu kovaa. Vittu saa näet vitu Tetriksi koko ajan kovana. No, kuu. Vittua ruusu. Ei vittu perkele. Älkää naurattako mua, koska... Mullu. Mullu. Mitä vittu mullu? Vittua. Onks se ok, ruusu siellä? Vittua! Vitu pelottava kuulot! Kuulot on vitu noita nauruu tässä vitu mun korvan vieressä. Voi vittu, ruusu on hiljaa siellä jo! Tää oli joulupukin siska sieltä. Mitä vittua? Mä en nää mitään. Ei oo hard buildi. Sä oot muuten vaan nää vai mitään? Ei ku tulee kyyneleitä silmistä. Okei. Ei holdi. Mistä e-holdi tulee just silloin, kun se on kaikkein vitu paskin persä? Jep, silloin kun se haittaa, silloin kun se haittaa eniten, se vittu tulee. Onneksi mut... Pakko. Vittu saatana. Ei missä ees kuilui. Nois. Ihan oikealla kuilu. Aa, niin mä sanon. Vittu mä kusin. Oi!
on vähän vitu nopea tahti. Kolmetoista. Mä en kyllä kohta pääse enää tän toisen puolen. No meillä on 16. Mä kuolin. 109. Varmaan se ei kuollu. Me ottaa taas tekee tämmönen vitun millimetri paska. Mä en tiedä selvitäänkö sinne asti. Laittaa kohta se ihan vitun fastia tulee. Se ei muuten laittaa vielä yhtä. Onks se hyökänny? No se eikö sun vibraa? Saada Tetrisiä, kun se on perseestä? Eikö se ollut Libra? Mä oon aika varma, että se oli Libra. Ai niinpä se onkin. Eikö Scorpio on seuraava? Niin niin, mut se on se, joka tekee sen vituukin. Paska perseili. Just sitä. Joo. haluaisin... Os kuoli itteensä. Kuoli itteensä. Tää suomenkieli vaan menee huonommaksi ja huonommaksi. Mitä nyt tää pelaa? Se kuoli itteensä. Mut jos se kuoli itteensä sisään, niin sitten päälle. Voi vittu, älä yritä tehdä se, että tossa tää järkeä. Tuo paskaa sitä. Ei, mä paskasin itteeni. Paska ei se ollut niin paska. Olkoon nyt mun paska oli vitu perseesti. Tää on ihan vitu hidas. OT3. Mä oisin voinut kusta hyvin. No mä kusin uudestaan hyvin. Mullikka. Vittu kuilus, just vittu väärin vittu hetkellä. No, voin polttaa vähän riveä. No en mä oo kyllä lähellekään. Niinku tää ja squeeze yhdessä olisi varmaan ihan vitu tappo. On se melkein kusi mun pillu. Ai houti. Vittu! Millis vittu viiri väärää sekunnilla? Tää? Mä kusetus hetki. Fast. Ei! Nyt sitä fast kokea niinku fastimpi. Vissiin. Me pitää tappaa toi tosi nopee. Meillä tulee kohta toi juttu, vaikka. Hei, viime hetken kuolema. Joo, mä olin polttaa ihan vitusta riveä, kun toi päästöstä. Tuo tää on tää. Seuraavaksi tulee pitkään. 13. Tulee aika paljon. Joo, sillä on myöskin aika paljon. Tää on aika nopee. Mä poltan näitä rivejä. Käytä haluu. Oppa niin nopee. Aha. Semmonen mullikka. Joo. Pillukka. Ei vittu. Hyvä vittu.
Oho. Mä aina pääsee vähän yllättää, että... Päästä... Aina hyvä. Aha, tommonen. Sillä lailla. Jees, mä sain täyttymään kuivaa. Mä kuoli. Mä en saanut sitä oikeeseen koloon. Ei. Voi vittu perse. Mä oon heti vittu kusessa tän perseen kaa. Ei. No mitä vittua? Ei, mitä vittua nyt? Mä kuvaan vittu, mä ois meidän laittaa se siihen. Miks no mä laitan sen? Joo, mä kuolen kans siihen. Mä laitin yksi hyökkäys tää Scorpio. Oo, aika hyvä. Nyt se kuolee. Fuck! Sä et uskaa vaan sieltä yli elossa, kun sä pääsit. No en vittu uskaa. Tuo meni aika hyvin, jos me saatiin noin hyvät. Se arvosana. No se ei kerro mitään. Saatiin silloin kaikki joko SS. Me vittu hävittiin tyllisyyttä.